kans. Tänään me puhutaan Biggiä, sen mappia. Ja nähdään kun mä oon. Noin, me päästään. Tää on kovia. Ota bot. Noin, se laittaa OK. Mä voin laittaa ton pointin. Ton pussukyytä on. Se ei ainakaan siellä ole saanut mitään pelaita, vaan näitä ikkunia, se oli glitchat. Tää on tää kuumuskengus. Minne meni oikein katsottu, että onks täällä siis jotain? Ei. Mä oon tämmönen pieni skiekko, jos se oli jos pielessä. Lopea nyt, kiitos. Mitä tapahtuu? Ei enää mitään jäljellä. Game over. Kontis. Lähdään, se parantelee. Se parantelee. Tänne kattoo lovea. Tää! Biggi voitti. The Biggi King caught. Biggi caught. Hei, se on mun Biggi. Se onkin, se tietää kaikki paikat. Minä en tiedä minne se menee. Mä luulen, että se on siellä Blondin paikassa. Se varmaan yppäsi, koska se Blondin ikinä meissä. Paitsi sitten, kun se tyyppi hyppää. Thank you.
on ihan tosissaan täällä. Laser. Laser seinä. Oi vitsi, mitä sitä minäkään. Syötän tätä. Ai varmaan. Tapahdu mitään. Digibottina on ollut. Etitän täältä koko leilumatkaa. Thank you.